Tänään katsotaan vähän, mistä tulee pallon kierteet ja miten sä saat niitä aikaiseksi. Moi! Mä olen Tapolan Olli ja olen PGA Pro. Näissä videoissa tullaan käymään läpi pikkusen vinkkejä golflyöntiin sekä tehdään haasteita ja muita hassutteluita. Tervetuloa seuraan! Jees, eli tänään katsotaan vähän, että mistä tulee palloon kierre. Ja pallon kierre tulee yhtälönä siitä, että mikä on mailan kulkusuunta osumahetkellä ja miten lapa on siihen kulkusuuntaan näin. Eli tässä on nyt vihreä keppi ja valkoinen keppi. Valkoinen keppi olisi toi meidän tähtäyslinja, eli tuolla on keskellä väylää kohde. Jos sun maila tulee täältä puolelta, eli kepin suuntaisesti, vihreän kepin suuntaisesti sisältä ja menee tonne ulospäin, eli kohteesta oikein. Jos lapa on suora siihen linjaan nähden, niin pallo on suora oikein. Jos lapa on kiinni siihen linjaan nähden, niin pallo kiertää vasemmalle. No päinvastainen, tää on varmaan vähän tutumpi. Eli sama linja, mutta mailan tulokulma onkin tuolta, eli ulkopuolelta sisäpuolelle. Jos lapa on suora siihen kulkusuuntaan nähden, pallo on suora vasen. Jos lapa on auki siihen kulkusuuntaan, pallo lähtee vasemmalle ja kiertää oikealle. Jos se on jopa auki kunnolla, niin se kiertää tosi paljon oikealle, eli tulee slice. Ja tästä ne kierteet tulee, eli miten maila liikkuu osumahetkellä ja miten lapa on siihen nähden. Eli jos kärsit slice-kierteestä, niin hommahan on yksinkertaista. Älä tuu ulkopuolelta, vaan pyrit tuleen täältä tällä tavalla vihreän kepin mukaisesti. Tosi hyvä reeni sulle näihin asioihin kierteeseen. Ota driveri, pistä huppu tonne ulkopuolelle, näin, ja lyö pallo, ja älä osu huppuun. Ja näin sieltä tultiin sitten sisäpuolelle.